Niin, eli nyt me jatketaan tätä Heropanas Mansion Adventure Mappia. Me jäätiin tämmöiseen kohtaan, missä me ollaan näköjään menossa taistelemaan Skeleton Kingia vastaan. No ja aloitetaanpas. Press button when ready. Skeleton King. Abilities. Minions. Welcome to my domain. Can you please die? No. Se on tommonen. Mitä? On hullu toi knockbacki. No, I don't want to help you. Sinne. Vittu. Minions, help me. What if now? Vittu. Hei. Hei, kiva. Tää on hullu. Mä voin niinku voittaa tota. Mä tän piiloon. Se ei löydä mua. Se on humalas. Se meni lattian läpi. Hei, nyt, sinne. Toi knockback oli jo hullu. Ei, talagaa. Se on kuolematon. No nyt se vissiin voittaisi. Mitä? Eikä, mä en pysty hakkaa sitä. Noniin. Missä meni? Hullu! Jaa. Mä sain. No niin. No ei tässä nyt oo mitään knockbackia tässä jos pysyis minkä mä sain. Ja kusetusta. I have killed the Skeleton King. Impressive, I guess. Well, I think it is. Miks tää levy ei jäänyt sinne? No 2. Let's get inside that mansion now. You saved the teleport out of the crypt. Okei. Mä en tiedä viittis. Okei, mennään sinne. Before any Herobrine's apocalypse, we should look around for upgrades and visit the shops. Shops. Yes! Näin se menee. Täällä on vissiin. Mä haluan ruokaa. Herunkkori. Give me some food. Hullu mulla on luita. 7 instant health. Splash potion. Regeneration. Vanish. Berserkki. Just
Niin, nyt me voidaan varmaan mennä tänne Mansioon. Herobrine's Mansion. Mulla on hullusti näitä potioneja. Mitä mä sit teen niillä? Hei, mistä toi tuli? Mennään tänne. Okei, mennäänkö tänne? Mennään eka kuitenkin. Vittu. Sehän kuoli oikeesti. Mä haluaisin tuolla timanttipaperia. Niillä on timanttiarvon. Hehehe. Paskat. Mä en tee näillä mitään. Aidon paskalla. Minä voi heittää. Iskataan ne tonne. Tommonen, tommonen ja tommonen. Sitten tommonen ja tommonen. Hyvät ne siellä on. Ne vähän luitakin. Mä en tiedä, pitäisikö mennä tonne. Ei se ollut karkku. Boss fight. Penetrate the witch. Press button when ready. Okei. No niin, tässä on taas seuraava bossi. Eli mä lopetan tähän näin. Nyt tän videon. Ja sit huomenna tulee seuraava video tästä niin sarjasta. Että mä en, siis tehdään seuraavaan bossiin saakka videon. Ja sit boss näkyy seuraavassa videossa, sit vedetään siitä seuraavaan. Eli mä teen tän mapin niinku läpi silloin kiikalla. Mut siis nyt tähän loppuu tämä video. Et moro.